Hei, mä oon suunnitellut tiettyjä aiheita tuohon ryhmään. Mä kirjoitin tähän vähän itselleni ranskalaisilla viivoilla, että tällaisia niin kuin valmiuksia toimia ystävien kanssa, tukiverkkoja, löytää niin kuin omia voimavaroja. Ainakin nämä musta olisi hyvä siellä ryhmässä käydä. Onko sinulla jotain ajatuksia? Kuulostaa tosi hyvältä, mutta siihen voisi ottaa sitten vielä tämän mielenterveysyhdistykset, koska niistä mä oon saanut tosi paljon. Että siellä on kaikenlaista mielekästä toimintaa ja ryhmiä ja on juhlia ja matkoja ja kaikkea mahdollista. Saa uusia kavereita ja tuolla tavalla. Ja sit voi jopa päästä vaikuttamaan yhteiskunnassakin. Hei, toinen kuulostaa hyvältä. Sä varmaan otat vetovastuun sitten tästä osasta asiaa. Niin, mulla on vähän pallo tätä mielenterveysasiaa kohtaan. No niin. Niin. Hyvä. Todella hienoa. Voisitko sä sitten kertoa omaa tarinaa siellä, että oletko sä valmis tällaiseen? Niin. Sen tarinan kertomisen myötä voisi moni kokea, että ei ole yksin tämän asian kanssa. Että... Hei, toi on musta hyvä näkökulma. Niin. Onko se auttanut sua itse mitenkään se oman tarinan kertominen? No, alussa oli jännittävää ja sen tekeminen oli mielenkiintoista ja esittäminen oli hyvin jännää. Mutta sitten kun sen oli tehnyt, niin oli semmoinen hyvä fiilis, että mä oon niinku jotenkin luonut itsestäni jotakin. Joo, toi kuulostaa aika haasteelliselta. Voisiko ne ryhmäläisetkin jotain tehdä tuon, vaikka tää on lyhyt, jotain Niin. vähän enemmän? No, voitaisiin kuitenkin käydä sitä ryhmäläisen sitä elämää ja kertomusta vähän jotenkin läpi jollain tavalla kuitenkin. Sitten on yksi tällainen tärkeä asia, kun tämä ryhmän säännöt, eli luottamuksellisuus ja vaitiolovelvollisuus, että sun täytyisi täyttää tällainen kaavake. Joo. Onko tämä tuttua sulle? Joo, mä oon ennenkin joutunut tekemään. Siinä vaiheessa, kun valmistuttiin koko kokemusasiantuntijaksi, niin piti me tehdä myöskin tämmöinen vaitiolovelvollisuus. No hyvä. Sä varmaan täyttelet sen ja sitten voidaan aloittaa hommat. No niin. Se on Hyvä, kiitos.